Virppipuja 5G, lähdetäänpä liikkeelle parveken näkyvistä. Eli parveke on semmonen peruskiva tilava. Näin. Saavutaan parvekkeelta olohuoneeseen, joka on todella pitkä. Pystyy jakaa kahteen osaan, esimerkiksi sänky, sohva. Näin, kurkataan vielä tosta. Noin. Sitten saavumme tänne eteeseen. Peilikaappi. Oikealla puolella tehty kylppäri. Pesukoneen liityntä. Makkari. Katsotaan meidän kappetilat. Eli tuohon mahtuu parisänky hyvin. Ja vaatekaapit on siinä. Keittiö. Jääkaappi pakasti ja tuohon tulee tosiaan tämä uusi tiskikone tänään. Ja niin kuin näkyy toisellakin puolella rauhallinen sisäpiha ja lähikauppahan löytyy ihan sitten tuolta.